Valitaan tällaista multaa. Mulla on tämmöistä Kekkonen kaktus- ja kylvömultaa. Ja sen takia joko kaktus- tai kylvömultaa. Niin että siinä ei ole typpejä. Te voitte itsekin tehdä sen multaseoksen, jos haluatte. Lannoittamatonta turvetta ja hiekkaa. Mutta tää nyt on kaikista kätevintä niin ostaa tällainen kurssivalmista multaa. Ja mä teen sen tässä astiassa tämmösen, tai en mä sitä tee, vaan kaadan sen tämmöiseen astiaan, missä mä saan sitten kasteltua sitä. Ja kastellaan sen verran, että siitä tulee sellaista sen verran nihkeetä, että kun te otatte sen nyrkkiin ja puristatte, niin sieltä tihkuhalla vesi läpi. Ja silloin se on niinku sellaista sopivaa. Ja mulla on tällainen pitkulainen astia. Mä oon osannut varautua tähän, mutta sehän voi olla sitten mikä muu tahansa astia, ettei sitten välttämättä tarvitse olla just tällainen. Ja siksi tämä on mallinen, koska tärkeää on se, että silloin kun tehdään siemenkylvös, että se siemen saa lämpöä nimenomaan sieltä altapäin. Että näitä kylvöksiä ei ripustella ikkunalaudoille, vaan pattereille. Et se on niin kuin monilla se, että minkä takia ei idä tai minkä takia tulee sellaista honteloa. Minkä takia niin syy on se, että tämä kylvös ei tarvitse valoa. Se on 20-asteinen lämpö on kaikista tärkeintä. Että sellaisen kun saa tulemaan sellaisen lämmön tuolta altapäin, olkoon se sitten lattian lämmitys tai patteri tai mikä tahansa, niin se on niinku se optimaalinen itämislämpötila. Sitten tää tasoitellaan tähän. Ei mitenkään hirveästi liiskata, mutta että saadaan nyt tasainen kylvös laitettua siihen. Täällä on tässä sarviollakin siemeniä, mitä mä aion laittaa. Nämä on hieman pieniä siemeniä. Ja nythän sitten kannattaa, että jos ei ole tehnyt näitä paljon, niin olisi hyvä laittaa tämäkin siemenet. Esimerkiksi tehdä sellainen perunajauhovelli. Ja sinne velin sekaan sitten nämä siemenet. Kun näette miten pieniä nämä on, nämä on ihan hirmu pieniä. Niin kuin monella kasveilla on pieniä ne siemenet. Että nämä saa sitten tasaisesti kylvettyä, niin mä oon tehnyt tätä joskus ennenkin ja tää käy niin kuin sillä tavalla suht näppärästi omasta mielestäni ilman mitään sen kummempia. Sitten mulla on tuonne vanha siivilä. Millä mä siivilen semmoisen multakerroksen siihen pintaan. Tätä samaa multaa. Ihan kevyesti pienen kerroksen, ettei mitään sillä tavalla, että niitä tarvitse sinne sen kummemmin peittää. Enkä mä niitä siemeniäkään sitten sen ihmeellisemmin sinne painellut. Istuttaessa muutenkin niin on monenlaista oppikuntaa. Mä oon niin sitä mieltä, että tiivistetään veden kanssa. Sumutetaan siihen pintaan vielä kunnolla. Ne tiivistyy siihen kyllä. Se mitä tarviikin. Ja sitten tää kylvös peitetään. Mulla on hyvä kansi, millä mä peitän, mutta tähän käy ihan yhtä hyvin sit niin tommonen talouskelmo tai mikä tahansa. Ja
Nyt mä siirrän tämän sitten tonne patterin päälle ja sitten kun nämä lähtee itämään ja niitä tarvii koulia. Eli kouliminen tarkoittaa sitä, että katsotaan, että niin siellä on yhdessä sumpussa kaikki kasvaa, että otetaan ne omiinsa. Ja nyt on näitä hyviä tällaisia kasvatuskolikoita, voi sanoa. Näitähän voi ostaa sitten pusseissa tai laatikoissa. Ja näitä kun kastelee riittävän kauan, niin niistä tulee tällaisia. Ja tää on turvetta täynnä. Ja tänne voidaan laittaa se tuolta se taimi sitten kasvamaan. Ja tämä edelleen joko suoraan maahan tai astiaan. Ja sitä ei tarvitse siitä missään vaiheessa poistaa tuota harsua, että se on maatuva juttu. Ja nyt tää sitten tänne patterin päälle. Ja siinä se lähtee sitten itämään ja taimettumaan ja kastelusta huolehditaan sumuttamalla. Ja sitten jos tuntuu, että se lähtee liikaa, saa kosteutta, niin otetaan vaan tuota muovia pois sitten ja annetaan ilmaa sille ja jäädään odottamaan orvakin taimettumista.